Oletko koskaan yrittänyt juosta yhtä nopeasti kuin velociraptor? Tai ehkä potkaista kiiltävän jalkapallon valtavan tahmean, mutaisen joen yli? Mitä luulet tapahtuvan, kun 5 dinosaurusystävää yrittää valloittaa koko metsän suurimman ja ovelimman esteradan? Luuletko heidän voivan voittaa ihan yksin, vai tarvitsevatko he pientä apua parhailta ystäviltään? Otetaanpa selvää. Ihanan vihreän metsän sydämessä, juuri kun kultainen aamuaurinko venytti unisia säteitään latvuston yli, kajahti puiden lomasta iloinen, kova viserrys. Se oli uuden seikkailun kutsu 5 dinosaurusystävälle, jotka rakastivat yli kaiken hyvää jalkapallopeliä. Vain eilen he olivat pelanneet uskomattomimman maailman mestaruusottelun, joka oli täynnä upeita maaleja ja iloisia tuuletuksia. Tänään metsän ilma tuoksui raikkaalta ja makealta, kuin kasteinen ruoho ja kukkivat kukat. Matias, uskomattoman nopea velociraptor, ja Kimi, ovela stegosaurus yllättävällä ketteryydellään, olivat heränneet erityisen aikaisin suunnittelemaan ryhmälle upoutta, superjännittävää peliä. Tervetuloa kaikki suurelle jalkapalloesteradalle. Kimi hihkaisi, ja hänen piikikäs häntänsä viuhui puolelta toiselle puhtaasta riemusta. Hän osoitti kynnellään metsän poikki. Säännöt ovat aivan yksinkertaiset. Meidän täytyy kuljettaa tämä kiiltävä mustavalkoinen jalkapallo aina suuren tammen juurelta asti viidakkopolun läpi ja potkaista se suoraan vesiputousmaaliin. Putti, liitävä pterodactyl, räpytteli siipiään innoissaan. Niklas, vahva triceratops, tömisteli raskaita jalkojaan, valmiina haasteeseen. Arttu, viisas Tyrannosaurus Rex, astui esiin raidallisessa tuomaripaidassaan. Hän nosti pilliään, hänen kumea äänensä kaikui lempeästi. Muistakaa, turvallisuus ja reilu peli ovat tärkeimpiä. Paikoillanne, valmiit, piip! Aluksi innokkaat dinosaurukset päättivät, että he kukin halusivat yrittää voittaa koko esteradan ihan yksin. He asettuivat jonoon, hyrräten energiasta. Minä olen nopein. Selviän tästä 10 sekunnissa, hän hihkaisi. Hän lähti kuljettamaan palloa ja ampaisi matkaan kuin raketti. Viu! Vau! Mutta kun hän lähestyi ensimmäistä estettä, tiukkaa, mutkikasta ja kyhmyistä, puunjuurien sokkeloa, hän liikkui aivan liian lujaa, hallitakseen palloa. Hän kompastui paksuun juureen, ja pallo pomppi kauas pensaikkoon. Matias huokaisi, ja hänen hartiansa painuivat kasaan. Seuraavana oli Niklaksen vuoro. Käytän vain mahtavia voimiani. Hän murahti itsevarmasti. Hän tönäisi pallon toisen esteen reunalle, leveän, tahmean ja mutaisen joen rantaan. Niklas veti syvään henkeä, otti vauhtia ja potkaisi palloa niin kovaa kuin suinkin pystyi. Mätkis! Mutta hän potkaisi sitä hieman liian kovaa ja aivan liian alas. Lurps! Pallo lensi suoraan joen keskelle kaikkein paksuimpaan ja sitkeimpään mutaan ja jäi sinne aivan jumiin. Yksi toisensa jälkeen he yrittivät ja kamppailivat. Kimi väsyi yrittäessään kuljettaa palloa liukasta mäkeä ylös yksin, ja Putti ei keksinyt miten pomputella palloa raskaiden oksien ohi yksin. He istuivat nurmikolle, tuntien itsensä hyvin turhautuneiksi ja hieman surullisiksi. Heidän iloinen aamunsa oli muuttumassa synkäksi. Nähdessään ystäviensä olevan surullisia, viisas tuomari Arttu astui suoraan joukon keskelle. Piip! Aikalisä! Artun jylisevä ääni oli lämmin ja lohdullinen. Hän katsoi jokaista ystävänsä lempeästi hymyillen. Rakkaat ystäväni, miksi olette noin surullisen näköisiä? Oletteko jo unohtaneet tärkeimmän opetuksen eilisestä maailman mestaruuskisojen ottelustanne? Teillä kaikilla on erilaisia, kauniita ja ainutlaatuisia taitoja, Arttu muistutti heitä lempeästi. Matias, nopeutesi on uskomaton. Niklas, voimasi on mahtava. Kimi, ketteryytesi on hämmästyttävää. Ja Putti, tapasi lentää on upeaa. Mutta kun yritätte tehdä kaiken aivan yksin, se käy liian vaikeaksi. Te olette ystäviä,
Te olette joukkue. Ja yhdessä te olette ihan aina vahvempia. Kimin silmät kirkastuivat. Arttu on oikeassa. Mitä jos emme tekisikään tätä yksi kerrallaan? Mitä jos syöttelisimme palloa ja selvittäisimme radan joukkueena? Piip! Tällä kertaa Kimi aloitti. Pallo oli hänen jalkojensa juuressa, kun hän lähestyi kiemuraisten puunjuurien sokkeloa. Yllättävällä ketteryydellään ja loistavilla pallon käsittelytaidoillaan hän kuljetti palloa virheettömästi. Naps, naps, huis! Hän pujotteli juurien läpi ilman yhtäkään virhettä. Tänne, Kimi! Niklas huusi leveän ja mutaisen joen rannalta. Kimi antoi pallolle napakan syötön. Niklas jännitti vahvat jalkansa. Tällä kertaa hän ei vain potkaissut sokkona, vaan tähtäsi huolellisesti. Valtavilla triceratops-voimillaan hän pamautti pallon korkealle ilmaan. Pum! Pallo liisi turvallisesti koko mutaisen joen yli, aivan vastarannalle asti. Matias odotti jo siellä. Heti kun pallo laskeutui, hän käytti valtaisaa nopeuttaan. Viu! Hän kiidätti pallon alas hankalaa, liukasta, köynnösten peittämää mäkeä, hänen jalkojensa liikkuessa niin nopeasti, että ne olivat kuin sumeaa viivaa. Kun hän saavutti pohjan, valtava kaatunut tukki esti tien vesiputousmaalille. Putti, se on sinun! Matias hihkaisi. Hän nosti pallon korkealla kaarella ylös taivaalle. Box! Putti, joka liisi sulavasti ilmassa, otti pallon vastaan suoraan otsallaan. Hän syöksyi korkealle jättimäisen kaatuneen puunrungon yli, pyörähti ilmassa ja puski pallon lempeällä nyökkäyksellä suoraan ohi ryöppyävän veden. Viiu! Pallo pamahti suoraan vesiputousmaalin perukoille. Maali! Arttu karjaisi ja hänen äänensä oli täynnä ylpeyttä. Koko metsä repesi riemuun. Matias, Niklas, Kimi ja Putti juoksivat toisiaan kohti ja ryntäsivät valtavaan, onnelliseen ryhmähaliin. He hyppivät ja nauroivat ja läpsyttivät ylävitosia ja ylätassuja. Arttu käveli heidän luokseen lempeästi myhäillen. Huomaatteko? Hän sanoi pehmeästi. Maalien tekeminen on valtavan hauskaa, mutta hyvä joukkuehenki, asioiden tekeminen yhdessä ja parhaisiin ystäviin luottaminen on kaikkein hienoin tunne kaikista. Dinosaurukset nyökkäsivät, ymmärtäen, että voiton jakaminen teki siitä 100 kertaa makeamman kuin yksin voittaminen. Kun kirkkaan sininen taivas muuttui hitaasti uniseksi purppuraksi ja lämpimän vaaleanpunaiseksi, 5 ystävää tunsi iloisen, painavan väsymyksen valtaavan heidät. Päivän jännittävät pamaukset ja suhinat vaimenivat illan metsän lempeäksi, hiljaiseksi huminaksi. Sirkat alkoivat vilkuttaa pieniä keltaisia valojaan, ja syöksyvä vesiputous kuulosti pehmeältä unilaululta. Täysin sydämin ja painavin silmäluomin dinosaurusystävät tallustelivat takaisin viihtyisään kotiinsa. He käpertyivät mukavasti pehmeisiin pesiinsä, tuntien itsensä uskomattoman turvallisiksi ja rakastetuiksi. Kun tähdet alkoivat tuikkia korkealla kauniin vihreän metsän yllä, ystävät vaipuivat uneen, unelmoiden täydellisistä syötöistä ja laukauksista, hurraavista ystävistä ja joukkuepelin kauniista taikuudesta. Loppu.